Moikka moikka ja tervetuloa vlogien pariin. Olen parhaillaan kävelemässä bussipysäkille. Olen menossa tuonne koululle harjoitteluun. Tänään on maanantai täällä Turussa. Kävelen ja katsokaa, ei ole lunta yhtään. Lumi on sulanut pois. Sitä oli varmaan 20-30 senttiä sitä lunta, mutta ei ole enää. Nyt vaan tuulee ja sataa vettä. Ja sit tuo mun sateenvarjo, niin se ei oikein toimi. Se tuulessa lähtee, niin kuin kääntyy ympäri. Joo, mutta nyt odotellaan pöliä, niin kuin Turussa sanoo. Pöli. Tulee sieltä linja-auto. Joo. Mutta ei kai tässä koululle menossa ja harjoitteluun. Ja föli oli ihan ok. Voisi sanoa, että föli kun kyyti Turussa on 5/5. Aina on mukava matkustaa föli. Jees. Vaikka, joo, koululta tulin, oli ihan mukava harkkapäivä tänään, että kävin observoimassa historian tuntia. Ja sitten meillä oli semmoinen yksi luento eriyttämisestä, että mitä eriyttäminen on. Se oli ihan mielenkiintoinen luento. Mut joo, tuossa mä kävin kaupassa ja sitten söin, tein itselleni ruokaa, kananmunia ja tai semmoisen kananmunavoileivän tein. Se oli ihan hyvä. Sitten mä söin vähän raijuustoa ja mitäs muuta. Ja ostin tuplan kaupasta suklaata vähän. Sitä söin. Joo. Ja ei kai tässä. Tuo ilma, sää ulkona, niin aivan jotain kummallista. Meillä oli tässä nyt niinku tyyliin 3 päivää ihan talvea. Tai 4 päivää, kun oli ihan kunnon talvi. Ja sitten muuttui ihan täysin. Outoa. Et viikonloppuna mä tein 2 kertaa lumityöt. Niinku, satoi niin paljon lunta, niin piti käydä tekemässä lumityöt pihalla. Ja nyt ei ole lunta yhtään. Sitä lunta tuli varmaan tyyliin 20-30 senttiä. Ja nyt se on sulanut pois. Uskomatonta. Mut semmoista se on. Ei kai siinä. Mut joo, ei mitään. Jatketaan tästä. Joo. No niin. Hyvää huomenta. Tänään on tiistai. Mä just kävin suihkussa. Pesin hampaat. Ja puin vaatteet päälle. Ja kattokas. Easy finish. Kuinka moni haluaisi tällaisen paidan? Mä oon joskus tällaisen tehnyt. Mutta pitäisi saada joku yhteistyö, että voisi tehdä tällaisia paitoja ja sitten myydä niitä. Joo. Mutta tää olisi ihan nätti paita. Jees. Mutta kohta mä lähden harkkaan harjoitteluun. Tänään on palaveri koululla ja sitten mä menen menen observoimaan tunteja. Et semmoista. Juu. Katsokas, tuolla menee orava. Näkyy. Siellä on orava. Sitten siinä on lintu. Se on harakka. Harakka. Minne meni orava? Tuolla on. Orava juoksee puussa. Joo, tulin koululta äsken. Olin havainnoimassa tunteja tuolla koulussa ja sitten oli myös yksi palaveri itsellä. Ja
kohta tulee Turun Sanomista tekemään haastattelua meikäläisestä ja tämmöisestä asumisesta soluasunnossa. Sitten jossain vaiheessa ilmeisesti tulee juttu, artikkeli lehteen. Mutta joo, odottelen tässä toimittajaa ja valokuvaajaa. Jees. Moikka. Joo, tänään mä kävelin 1,5 tuntia. Aika paljon. Ja vesisateessa se ei ollut oikein mukavaa. Onneksi oli sateenvarjo mukana, vaikka se ei oikein kunnolla toimi tuulessa, koska kun tuulee, niin se kääntyy aina väärinpäin. Mutta tänään ei tuullut, niin se suojasi jonkin verran. Olin sateenvarjon alla. Ja miksi kävelin 1,5 tuntia? Kävelin koululta tänne asunnolle. Ja sitten mä kävin vielä kaupassa. Niin siinä meni noin 1,5 tuntia koko reissussa. Ja voidaan sanoa, että olin aika lailla läpimärkä. Sanotaanko jopa likomärkä? Ehkä voidaan sanoa likomärkäkin. En ole ihan varma. Suomen kieleni ei ole niin hyvä. Likomärkä. Kyllä me taidetaan sanoa sille. Joo. Nyt on vaatteet kuivamassa tuolla roikkuu. Mut juu. Ja sit kävin kaupassa, ostin vähän ruokaa. Pitää ruveta jossain vaiheessa ehkä valmistaa sitä ruokaa. Mutta ei kai siinä. Tosiaan tämä sää, ilma on ollut kyllä aivan outoa, että viime viikolla ja viikonloppuna oli lunta ja nyt on sitten satanut vettä ja ollut lämmin. Jees. Mutta hei, kiitos katsomisesta. Tämmönen pieni, lyhyt vlogi. Ja toivottavasti olet oppinut jotain. Toivottavasti olet oppinut suomen kieltä. Ja nämä vlogit ovat tietenkin aina, ei ehkä aloittelijoille, että ehkä keskivaiheen B1, B2, A2 opiskelijoille. Mutta uskon, että kun kuuntelee ja lukee tekstityksiä, niin olitpa sitten vaikka aloittelija, niin varmasti se auttaa. Ja tietenkin oppiakseen suomen kieltä, niin pitää aloittaa ihan sieltä alusta. Niistä sanoista ja hieman säännöistä ja kieliopista. Ja opetellaan ensin sanomaan minä olen ja mitä kuuluu ja niin päin pois. Ja sitten pikkuhiljaa se kielitaito karttuu. Mutta okei. Pistä kanava tilaukseen, voit liittyä kanavalle, voit lahjoittaa ja niin päin pois. Okei, mutta seuraava video. Moi moi!